Tulin pilkillä. Todella. Siis aivan uskomattoman hyvä keli pilkkiä. Aurinko paistaa. Järvellä ei ole pilkkiöitä mun lisäksi kuin vissiin kaksi. Täällä on plussaa. Ainoa miinus tässä on totta kai noin mökeillään olevat ihmiset, mutta... Ei kai se nyt mitään meinaa. Ja tää pieni tuuli. Siis ihan minimaalinen tuulentuiverrys käy koko ajan. En tiedä mitenkä se kuuluu teille, mutta... No mun tietääkseni toi kamera blokkaa ne ihan hyvin. Tuulin äänet. Ja... Täällä niin kun ääntä ei kuulu mitään muuta kuin nää, jotka puhuu tuo mökeillään. Ja nyt tottakai mun puhe. Ja jää paukkuu aina välillä, mut... Ei kyllä toivookaan, että tästä mentäis läpi. 50 senttiä jäätä, niin... Nope. Joo, mä kävin tuossa meidän lähikaupassa, joka on auki siis joka päivä. Kuljun kärtänä. Se on siis for real, joka päivä auki. Olin matoja menossa ostaa. Toivottavasti tuo mun onkin, ne ei lähde tosta. No, en usko. Olin matoja menossa ostaa, siis noita... Mitä nää? Oho. Kylläpä ne yritisee. Siis kärpäsen toukkia, niin siellä ei ollut, niin mä löysin tällaisia. Tää on kumimato. Mä purasin tosta päästä palasen pohjaa, että mä saan tuohon koukkuun jonkunnäköisen täkyn, kun noin niin saatanan isoja. Tai mä oon tässä istunut nyt jonkun aikaa, eikä niinku... Niin nyppynnyppyä. Vaihdan varmaan kohta mestaa. Mut joo, mä en pilkillä käynyt vissiin puoleen tosta vuoteen. Nyt on hyvä tulla. Aprillipäivänä. Muutenkin mä olisin varmaan... Vaikka olisi ihan normaali maanantai, niin olisin varmaan muutenkin lähtenyt. Mä oon kyllä nytten ihan rannan tuntumassa, mut mä varmaan lähden tonne johonkin. Jossain vaiheessa. Ihan siellä kävelee joku. Antaa kävellä. Niin tää on tämmönen pikku lutakko tässä. Meidän kylällä oikeastaan ainoa lutakko. Hyvin harvoin on kyllä kalaa tullut. Täällä on kyllä pilkkikisoja ollut, mutta niitäkään ei ole enää pidetty vissiin 3 vuoteen. Vähäisen osallistujamäärän takia. Että semmoista. Ja huomenna olisi sitten pitkästä aikaa työkkäriin. Siitä on yli vuosi, kun mä oon viimeksi työkkärissä käynyt. En tiedä kuuluuko toi tuli aika hyvää kohtaa toi nauru. Niin. Pakko mennä, et saa rahaa. Ei oo helppoa, kun ei oo massia. Mutta ei kai siitä sen enempää. Mä varmaan ala vaihtaa mestaa pikkuhiljaa. Täällä on niin hiljasta, kauan mä oon kuvannut 4 minuuttia. Joo, 4 minuuttia. Täällä on niin hiljasta, että mä varmaan vaihdan paikkaa. Joo, näin teemme. Mutta ei mitään, palataan astialla. Seuraavassa videossa. En tiedä mitä seuraavassa videossa tulee olemaan, mutta sen näkee sitten seuraavassa videossa. Katsellaan. Se on nyt. Hei hei. Eikä tullut sitten muuten kalan kalaa.